Tervetuloa Sylvään koululle, joka sijaitsee idyllisessä ympäristössä Sastamalan Siimeksessä. Täältä onkin hyvät näkymät Vammalan hammashoitolalle. Huomenta. Huomenta. Sylvän luokkatilat ovat erittäin tilavia ja oikein hyvin ilmastoituja. Mennäänpä katsomaan vähän luokkaa sisältäpäin. Ja tässä nähdään tämä hedelmöitys, eli siellä on se siittiö näin. Ja sen hedelmöityksen jälkeen nämä solut alkaa jakautua. Ja se oikeastaan näkyykin täällä. Ja sitten ne vaan jatkaa sitä jakautumista ja jakautuu aina uudelleen nämä solut ja tulee uusia soluja. Joo. Saaks me mennä vessaan? No, jos on nyt ihan pakko. Kuinka moni nyt ymmärsi tämän asian? Joo. Mikäs Elli, mitä sä et tässä ymmärtänyt? Mä voin tulla sinne. Niin. Niin se solu. Opettaja, voisiko sanoa olla ikkuna? No, meillä ei nyt ole täällä valitettavasti niitä ikkunoita. Eli se siinä pakottuu ja sitten se jakautuu. Ja tulee sellainen solun nypäs. Niin. No niin. Saat sen pulpettis takaisin. Kiitos. Ja läksyks tulee sivulta 87. Tehtävät 2-11. Sylvään käytävät ovat erittäin siistejä ja niitä pidetään hyvässä kunnossa. Oppilaat välittävät oikein paljon hyvinvoinnistaan. Muuta en koskaan tahdo kuin sinun olla vain. Kaikkoa kokonaan. Joo, ei kuulu mun työnkuvaa. Huominen päivä ei meitä vaarana varjellaan. Sylvällä on toiminnassa myös pieni välipalakioski, jonka valikoima on erittäin laaja. Mitä tänään syötäisiin? Klaamani tupla ja kruunani twiksi. Kato, Klaava tuli. Moi. Moi. 1 tupla. Joo. Ei meillä oo niitä nyt, sori. Ai jaa. No, miksi sitten? No kun ei meillä oo niitäkään, kun ei oo tilaus vielä tulevasta huomenna. Onks teidän sämpylää? Katsotaan. Onks meillä sämpylöitä? No on meillä jotain näitä eilisiä, mutta ne on kyllä vähän homeessa. Juu, ei kiitti. Hei kävisikö vaikka mummitikkarit? Niitä meillä on. No joo, pistä 5. Ei tullut tänään kyllä kolikko onnea. No ei. Kiitti. Kiitti. Moi. Olis siellä? Ei, jos joka ikainen tähde tästä katoksesta mä kirjoitan punaiset. Ei voi.
Mennäänpä vähän tonne. Sylväällä on toiminnassa myös pieni veli. Mitä tänään syötäisiin? Joka sijaitsee idyllisessä ympäristössä Sastamalan Siimeksestä.